Joo, terve ja huomenta. Varmaan moni huomasi, ainakin joku kommentoi, että sun multa jäi tuho avaan. Totta kai. Joo. Ei oo ennen. Kyllä mä sen huomasin, minäkin huomasin sen videolta sitten, että joo, lähettäpäs ehti. Mennäänpäs tuosta. Minä tuosta jo pihalta katoin sitä, mutta ei sitä näkynyt. Mennäänpäs tästä tuosta jo suoraan oikeastaan. Tuossa mulla on 4 hyvää pölökkyä. Tuo muistoksen yli 40 oli tuo tyvi tuossa. Tuossa oli yli 40. Nämä sahuu kelepoista puuta, kun silloin kun ei ollut mulla sahoa vielä, niin mä tähän toin, että minä ne tähän sitten pistän polttopuita pialle ja tien nämä polttopuuksi. Oli viime kesänä minä kuohon nämä tuolta. Nyt minä vien ne tuohon sahalle. Sahalle valmiiksi kuormaajalla. Niistä tullaan kyllä kunnon lauttoa. Tuo oli muistoksen yli 40 senttiä. Tuon halakas ja oli tyvestä. Siinä on 4 hyvää pölökkyä. Pitää ottaa tuosta pois ja viedä tuohon sahalle. Joo, mutta lähettäpäs ehtimään sitä kävelemään sitä avainta. Mitenhän pitkälle kävelyttää? Tässä minä tuossa kävin tänä aamuna, siinä se ei ollut. Joo. Se on hyvä etuvakki tuosta huonosta muistista. Se järjestää liikuntaa. Tuossa on jo. No enpä tarvinnut, minä kovaa valmistauin kävelemään pitkän niin matkan, mutta siinä se on. Joo. Siinä se on hyvä avain. Siinä se on. Voi pitää tässä silti vähän kävellä. Pikkusen kävellä. Ainakin tuolla jossain mutkassa tuossa. Ei se kauan ollut pysynyt siinä. Minä arvan, että pitää sitä kävellä ainakin tuonne mehtään asti. No on hyvä, että löytyi tuosta. Kuitenkin. Siinä pitäisi alkaa tehdä. Voisi vaikka nyt jo tehdä. Tämä on 20. Vähän yli 20 vuotta vanha kuusikko. Kuusikko, niin siinä voisi kohta alkaa. On paksujakin jo tuolla joitakin. 25 vuotta, niin silloin sitä voi ruveta jo harventamaan. Koko syksy on ollut tuossa mielessä, että mehtä on lähettävä rupsin tekkoon. Tuossa vielä harmittelin, että ei tullut taaskaan aikaisemmin aloitettua. Nyt se sattaa lumeen. Siinä puro virittää. Pikkusen on lisääntynyt vesitys. Se vaan tekisin mieli tosiaan tuohon mehtää hommin vähän, vaikka vähempi vähän. Minä tuossa vielä sanoin, että en sitä pakko, että sahoa vaikka tankillisen päivässä.
kun ois tuo ajokone on, niin vois ensi harvennusta tehdä. Tässä se on vähän tuonempana kasvanut hyvin tää kuusikko, taimikko. Joo, se järjestää huono muisti liikunto. Ei se ole kaikki miinusta. Ei se ole kaikki miinusta siinä. Tuossa kun minä teen vannesahoa, niin se on tuossa muutaman 10 metrin päässä verstasta, niin siihen tuli hyvää polku, kun minä jouduin kävelemään, niin lähti jotain hakemaan, niin eihän sitä kaikkea muista, no piti heti lähteä uudestaan. Niin siinä joutui kulkemaan tuon sahan ja verstan väliä. On vähän märkä mehtä. Tästä tuosta käydä se viimeinen runko sieltä hakemassa. Autot pitää tuossa pestä, kun on nyt lämmintä. Vesi juoksoo vielä tuossa ulkona putkeen pitkin. Minä kuvittelin, että tytältä vetästä sitä joutuu ehtimään antaa avainta, mutta ei sitä kuitenkaan ollut pitkään pysynyt siinä. Mukava syksyinen ilma. Siinä hakettivat minun viimeisestä isommasta savotasta olevat puut kevättä. Niitä oli kuitenkin siinä. Oli niitä siinä 1000 tonnia. Joo, tässähän minä arvelin, että olisi tehnyt sitä savottoa tässä. Tämä olisi harvennettava. Tässä ei ole vielä tehty ensharvennusta. Minä teen tässä vaan energiapuusavotonni. Hetkinen, mitenkäs se olikka? Enkö minä tässä ensharvennusta? Mitenkähän lii on? En minä oo. Jaa, no kyllähän minä tästä ropsia taisin aijaa. Mutta harventoo pitäisi. Niin tätähän minä oon uhonnut, että minä tekisin tässä ensharvennusta. Saattaa kamerassa näyttää harvemmaltakin, mutta tämä on tosi tiheä. Tiheätä tämä mehtä. Niin sahoisin vaikka tankin päivässä ja jonain päivänä kun innostuisin, niin parikin tankkia. Tässä olisi hyvä tässä tasaisella kankkalla tehdä. Mutta jos on kunnossa, niin pitää ensin. Kyllä alkaa kyllä elämäntä tuntua ajatella vielä tässä savotta. Joo. Siinä on muuten minun tekemä monttu.
suurimmas osaksi minun tekemä. Isäkin jonkun korva ajohansa tästä. Minähän tiellä enimmäkseen miirin. Joo. Tämä on tuota hiekkamonttu, hiekkakangasta. Tästä ajettiin hevosella tuonne suolle hiekko. Se kuoli siihen aikaan semmoinen tapa, että ajettiin suolta pellolle muttoa ja sitten vastaavasti hiekkoa sinne suolle ajettiin. Niitä mutahautoja on tielläkin useita joka puolella, kun ne ajoi muttoa pelloille. Se paranti sitä kasvua. Minä olin jotain 5-16, kun minä tässä ahersin talavella. Talavella tietysti, kun reillä piti ajio. Tästä se on aika syvää ihan. Niinpäs on, eikö niin? Toista metriä syvää on tästä. Joo, minä tähän aina rein. Semmoset laajat oli reissä. Rein laitan sopivasti ja sitten lapiolla täytin sen kuorman ja sitten tuonne suolle. Tästä on ehkä pari sattoa metriä tuonne, missä noita koivuja näkyy eteenpänä. Niin siellä oli se suon viljelyssuo. Niin sinne ajoin ja sitten lapiolla sinne hangen pinnalle sitten se hiekka. Siitä on muuten monet kuutiot lähtenyt. Sitten tuossa ylempänä on Saamedrin piässä niin toinen monttu, josta ajettiin kanssa. Kasas sitä hiekkaa. Joo, minä olin silloin ehkä 5-16. 17 korvilla, kun tätä tehtiin. Siinä vaan toivo, että olisi leuvot kelit, kun se sitten yöllä aina jääti. Mutta tietysti ei kerinyt hyvin paljon jo aina yössä jäätyvässä penkka, mistä otettiin sitä hiekkaa. Mikähän niminen hevonen se ollut, en muista. Olikohan liinu? Liinu, jolla minä ajoin. Kyllä se vähitellen muuttuu tuo. Sitä ei kohta eikä nytkään tiedä, kukaan tästä kävellyt, että mitä tästä on. Minkä takia tässä on tämmönen monttu. Joo, se oli sitä aikaa. Se oli ihan yllästä, että tätä muttoa ajettiin pelloille ja hiekkoa suolle. Tämä puu se näkyy niin ilikkisesti tuonne tielle, kun se on kallellaan. Ei taida pyöstä oikein tuohon tuohon, kun kuotas linjalla, niin pääsis siihen traktorilla tuolta kippiä, siis kun kuotas latvan tuonne. Joo, tässä minä tein ensiharvennuksen tätä myöten, niin 2000. Tästä kuotako tuosta tuuli, kun tässä on vähän harvempi. Tuokki on kallella. Oliko se 2018, kun minä tämän reuna harvensin? Niin se oli. Elikkä 2017.
aikomuksena oli tästä lähteä tänne menemään, mutta se sitten lunta lisäisi niin paljon, niin minä lopetin tähän sen savotanteon. Joo. Ihan sopiva liikunta. Avaimen takia tuli lähettyä. Hyvä on ilma. Se pikkusen tuossa satoi vettä. Vettä tuota. Pitää ruveta nyt pesemään autoja minulle. On tuota. Eihän nyt ollut hirveästi ole, mutta 2 tuu matka-autossa on paljon sitä tillu. Pestä vettä. Sitten tuo. Siellä likkaattuu kyllä autot, niin joka reissulla kun vaan sattaa, niin kuin tuossa raatien pätkä tuossa. Helppohan ne pestä. Ei hirvimiehetkään ole liikkeellä. Mulla on jo hirvenmetasiksi, että mitenkään kauan liikkeellä. Kun lopetin hirven metästyksen, siitä on 10 vuotta jo. 10 vuosissa. Tulihan niitä monet hirvet boksaatettua. Nyt ei tiellä päätä ja oikein viime vuonna valittivat, että ei oikein hirveästi ole. Hirveesti on hirviä. Jotta se on jotenkin se kanta nyt aika vähäinen. Karhut liikenteessä. Jutusta lähtee mäiletie. Siellä oli niitä jätöksiä ollut jo. Vähän matkan päässä tuossa kun lukkuu se tie. Tämä on tota naapurin puolta. Naapurin puolta, niin siellä oli ollut ja sitten tällä tiellä oli ollut tuossa velimiehen mäkille, kun lähtee tuolta tie, niin siinä oli ollut ja sitten tuonne tien piähän päin männessä oli ollut kansa niitä karhuja tiellä. Minä en ole huomannut, kun en ole siellä nyt niin tarkkaavaisena ollut liikkuja. Tänä vetteen lanallakin pitää tietä, mutta kirkkipähän tuota keväällä vetästi. Ei tämä hirveän paha ole, mutta tuossa on muutamia monttuja on. Monttuja on tuossa, jotka kolahtaa autolla ajassa, mutta kohtaan se tasoittuu. Sitten se on tasainen, kun Mika vetää taas sen lingolla. Lingolla, niin se tasoittuu taas. Minä en ole 3 vuotta, minä linkosin aikaisemmin tämän tien, mutta onko se nyt Mika lingonut tätä 3 vuotta? 3 talahve. Semmonen kävelyreissu tuli tästä. Niin, se on tuolla on tuo tervaleppä. Tervaleppä tuossa lohilammikon. Nyt on tuossa naapurin puolella sahanneet nuo koivut tuulikuotonit. Koivut tuota. Ei pääse tuosta kuusikon läpi menisi tuosta. Ulkosaanan kautta suuhun. Aika paljon on vettä tuossa.
tuossa purussa. Mistähän tuosta pääsisi? Tässä pitäisi olla semmoinen jonkunlainen aukko, mistä pääsisi tuonne. Yrittäisiköhän tästä. Jos se kastelloo tuon kameran linssi. Tässä on vähän semmonen aukko, josta mahdollisesti piässä. Nämä ne ei oo tässä kuusikon seasta nämä koivut. Mulla on nämä ollut tästä monta kertaa saunapuuks, mutta en oo. Nyt voisi olla, että tuolla kelekalla olisi. Kelekalla olisi hyvä käydä. Auka siis väylän tästä. On aika synkki. Tiellä olisi savottoa tehdä. Kun tekisi savottoa, niin saisi sitten samalla nuo koivut tuolta otettua. Märkkiä on tässä. No ne kuusikon rajasta nuo koivut joutas ne pieksää sitten tuon siellä jo näkyy, että ne on hakannut nuo kuusen latat. Olisi kiireesti tästä kuahettava nuo koivut sajasta. Tässähän olisi motti myyntipuutakki, mutta polttopuuta hyvin. Täällä ei hirveästi ole niitä koivuja tällä sajassa, mutta tässä olisi tehtävä savotto. Tämä on jo nyt niin paksuva, että vaikka ei joku vähän reilut 20 vuotta, mutta siellä on käärme. Meillä joskus tuli tuohon lohilammikosta tuosta niin vesi pumpulla. Se jakso tähän imme, tähän saanut. Tuli vesi, jotas vettä nyt traktorilla poistua. Se alkaa joissain kohti olla jo tulla maan sisään. On aika paksua tässä. Ja tuli tukkia jo noista isommista. Tämä olisi harvennettu. Ensi syksynä uusi huskvarna osto ja nykyaikaiset metsurivarusteet ja kaatumissuojalla ja ruveta tässä savottuun. Joo. Jos olisi ensi syksynä parempi kunto. Selvä. Minä nyt katonpaa, kun minä tämän tuonne YouTubeen, mutta joutas tämän yhdessä pätkässä, niin ja leppohan se on sinne panna. Mutta tämä oli just se tämän reissun tärkeä homma, tämä avain. Mitenkä se sinne taskuun? Olkaan käis. Näihin tunnelmiin. Kiitoksia vaan.